Hei, mä oon Mikko Tenhonen ja mä työskentelen sairaanhoitajana. Sen takia mä oon saanut sen Pfizerin toisen rokotusannoksen ja se on 6 viikkoa sen ensimmäisen annoksen jälkeen ja ajattelin puhua vähän siitä kokemuksesta, minkälaisia niitä lieviä haittavaikutuksia itse sain. Että, kun mä sain sen toisen rokotteen, niin mulla ei tullut silleen, niin kuin heti ei tullut mitään niitä oireita. Että oli ihan normaali oloinen ja sitten noin 10 tunnin päästä siitä, niin mulla nousi semmoinen lievä kuume ja sitten seuraavana päivänäkin oli vielä hieman semmoisia kuumeoloa ja sitten tuli hartioihin semmoista lievää lihaskipua. Mutta muuten mulla ei ollut silleen niin kuin mitään haittavaikutuksia, että se niin kuin yhden päivän aikana poistui kaikki nämä kuumeilut ja tämä tämmöinen lämmönvaihto-oireilut. Että itse kokisin ainakin sen tosi turvallisena kohteena sen takia, että ei ole silleen niin kuin mitään haittaa siitä tullut. Että kuitenkin sinäkin päivänä ajoin kotiin ja autolla ja eikä silleen tullut mitään heikutusta tai muuta, että se vaan sitten nousi se kuume niin kuin yöksi ainoana haittavaikutuksena ja sitten aika nopeasti se poistuikin. Mutta mun mielestä näistä on sen takia ihan hyvä puhua avoimesti. Niin, eli terveenä pysynyt kuitenkin 2 viikkoa siitä on siitä toisen annoksen saamisesta ja itse en koe, niin kuin, että mulla ei olisi tullut mitään haittaa tästä Pfizer-rokotteesta.